Mikkelissä ja Savonlinnassa järjestetään ensimmäistä kertaa 17-29-vuotiaille nuorille suunnattu ilmainen oppimisseminaari Give Me a Break -teemalla. Tenho-hanke, Etelä-Savon ely-keskuksen projektipäällikkö Johanna Koponen, hyvää päivää. No hyvää päivää. Eli ensimmäistä kertaa Mikkelissä ja Savonlinnassa. Ihan ensimmäisen kerran järjestetään tämä tapahtuma ja tällaista ei ole ennen toteutettu. Johanna, tapahtumalla on varmasti myös päätarkoitus. Mikä se on? No me halutaan lähteä nyt herättelemään nuoria tähän niin kuin nykypäivän työelämään ja mitä haasteita tämä työelämä asettaa nuorille ja minkä tyyppisiä taitoja niin kuin opiskelussa nuori tarvitsee ja vähän niin kuin innostaa ja niin kuin sparrata nuoria tähän itse toimintaan. Eli vähän niin kuin löytää näitä omia niin kuin työelämän ja koulutuksen näitä polkuja, että nuori on niin kuin tyytyväinen näihin omiin valintoihin. Eli selkeästi raivataan tietä kohti työelämää nuorille, ettei tule näitä vakavia syrjäytymisiä ja muitakin poisjäämisiä. Kyllä, aivan totta. Give Me a Break -oppimisseminaari tiistaina 8. päivä Leffateatteri Ritsissä, Mikonkatu 1 Mikkelissä iltapäivä 1 ja sitten keskiviikkona 9. päivä perään Leffateatteri Killassa, Punkaharjuntie 3 Savonlinnassa 12:30. Eli molemmat tapahtumat sijoittuvat iltapäivään. Kyllä. Miten tänne pääsee mukaan? Meillä ei ole ollenkaan ilmoittautumista, eli 100 ensimmäistä nuorta mahtuu paikalle, eli suoraan vaan Leffateatteriin, niin siellä me odotetaan nuoria ja toivotaan, että saadaan mahdollisimman paljon heidän niin kuin tulemaan tähän tilaisuuteen. Varmasti vieraita on myös molemmissa tilaisuuksissa. Kyllä on, joo. Meillä on Etelä-Savon oma Idols-tähti Aliel Karam mukana ja Alillahan on tätä Idols-taustaa ja ihan mieletöntä, kun saatiin hänet mukaan ja Ali kertoo tämän oman tarinan, eli miten hän on niinku saavuttanut nämä omat niinku tietyllä tavalla nämä haaveet ja mikä hänen niinku lopputulema on, että hän on Idols-tähti ja varmasti niinku oikein tyytyväinen tähän tilanteeseen. Etelä-Savon ely-keskusprojektipäällikkö Johanna Koponen, nyt nuorten ei tarvitse siis pelätä kalvosulkeisia. Joo, ei todellakaan, että me lähdetään kuitenkin nuorten ehdoilla eteenpäin ja me ei tosiaankaan haluttu nyt tehdä mitään semmoista niin kuin kalvosulkeista tapahtumaa, vaan tosiaan niin kuin tämmöinen aktiivinen ja toiminnallinen ja toivon mukaan hyvinkin vuorovaikutteinen tilaisuus on tulemassa. Johanna, mistä idea lähti? No idea lähti siitä, että me vähän mietittiin Tenho-hankkeen osaltakin yhteistyökumppaneiden kanssa, että mitä ne nuoret niin kuin haluaa ja mikä heidän niin kuin tämmöinen mielenkiinnon kohde on ja tavoite. Ja sitten todettiin, että tämä voisi olla yksi hyvä niin kuin käytäntö kokeilla nyt ja lähteä vähän pilotoimaan, että me saadaan niin kuin nuorten ääni kuuluville. Eli ei haluttu tehdä ollenkaan tämmöistä niin kuin virkamiesmäistä tapahtumaa, vaan ihan täysin nuorten ehdoilla. Näin kiitoksia haastattelusta ely-keskuksen Tenho-hankkeen projektipäällikkö Johanna Koposelle. Mikkelissä ja Savonlinnassa siis ensi viikolla ensimmäistä kertaa 17-29-vuotiaille nuorille ilmainen oppimisseminaari Give Me a Break. Tiistaina ollaan iltapäivä 1-4 Leffateatteri Ritsissä, Mikonkatu 1 Mikkelissä ja keskiviikkona iltapäivällä 1:30–4 Leffateatteri Killassa, Punkaharjuntie 3 Savonlinnassa. Tapahtumiin mahtuu 100 ensimmäistä ja tarjolla on liikuntalahjakortteja, leffalippuja ja pientä purtavaa.